Eksämäen veturitori on erittäin monipuolinen tapahtumapaikka keskellä Suomea. 10 metriä korkea ja lähes 2000 neliömetrin laajuinen tila on niin suuri, että sinne mahtuisi yhtä aikaa peräkkäin jopa 6 elefanttia. Päällekkäinkin niitä mahtuu 4. Veturitorilta löytyvän esiintymislavan kokoa ja muotoa voidaan joustavasti muokata esityksesi tarpeiden mukaan. Lavalle mahtuvat niin pienet, suuret kuin suuren suuretkin esitykset. Veturitori on oiva paikka järjestää erilaisia messu- ja yritystapahtumia. Myytiin niissä sitten mönkijöitä tai käsin tehtyjä paikallistuotteita. Tori tarjoaa upeat puitteet illalliskutsuille tai muille yksityistapahtumille, pienelle tai isolle joukolle. Tuoleja ja pöytiä tilasta löytyy 600 hengelle. Pieksämään kaupungin osaava henkilökunta auttaa toteuttamaan veturitorilla villeimmätkin ideasi. Pieksämään veturitori sijaitsee suuren talousalueen keskellä, loistavien kulkuyhteyksien varrella, elämäsi asemapaikalla.